Kun yritys antaa harjoittelupaikan tukea tarvitsevalle opiskelijalle, tapahtuu paljon hyviä asioita. Yritys saa itse uutta näkemystä, osaamista ja yhteistyötä oppilaitoksen kanssa. Oppilaitoksen valmiudet ohjaukseen kasvavat. Yhteiskunta hyötyy, kun opiskelijan opinnot ja tulevaisuus kirkastuvat ja opiskelijan oma suunta selkenee. Tapiolla on yritys ja hän haluaa tarjota harjoittelupaikan AMK-opiskelijalle. Aluksi Tapio varmistaa, että työpaikalla ollaan valmiita sitoutumaan ja tekemään yhteistyötä oppilaitoksen ja harjoittelijan kanssa. Onko aikaa, halua ja intoa tukea tarvitsevan harjoittelijan ohjaamiseen? Firmassa peukutetaan asian puolesta. Johanna on vapaaehtoisena valmis ohjaamaan harjoittelijaa ja hän saa siihen perehdytyksen. Myös Sami on tarvittaessa käytettävissä. Seuraavalla viikolla Nikolas harjoittelija tulee vierailulle ja intoa riittää. Mukava tehdä yhdessä tutustumiskierros ja istahtaa hetki kahvihuoneessa. Ei maitoa Nikolaksen kahviin. Hyvä tietää. Ennen harjoittelua Johanna tutustuu Nikolaksen koulutukseen liittyviin sisältöihin sekä opintojakson tavoitteisiin ja sisältöihin. Kaikille muodostuu harjoittelun tavoitteista yhteneväinen kuva. Sitten vain harjoittelusopimusta tekemään. Harjoittelun tavoitteet, sisältö ja kesto määritellään. Samalla Nikolaksen kanssa käydään etukäteen läpi mahdollisia tuen tarpeita. Harjoittelu alkaa hienosti. Opastusta työtehtäviin löytyy ja Nikolas saa aikaa oppimiseen sekä kertaamiseen. Firman toimintatavat ja työturvallisuus selkenevät myös ja pian Nikolas on jo osa porukkaa. Ensi viikolla on yhteinen virkistyspäivä. Nikolasta lämmittävät ohjaava ja rakentava palaute sekä kuuntelu työtehtävissä ja ohjauskeskusteluissa. Mä opin. Mitä en osaa, niin siitä puhutaan ja harjoitellaan. Välillä Sami toimii Nikolaksen työparina ja varmistellaan, onko oppimistavoitteissa vielä hiomista. Sekin yhdessä ja Sami kertoo, miten itse tuli alalle. Välillä Johanna antaa väliaikatietoja oppilaitokseen, miten asiat etenevät. Harjoittelun jälkeen Nikolas saa kahvikupin ääressä palautetta ja arvion harjoittelusta suoriutumisesta oppilaitoksen antamien ohjeiden mukaan. Paikalla on myös oppilaitoksen edustaja Nina. Samalla mietitään, miten ohjaustyö sujui. Onko siinä kehittämisen varaa? Jatko vaikuttaa aika lupaavalta. Hyvin hoidettu harjoittelu johtaa Nikolaksella kesätyöpaikkaan firmassa. Näin aluksi.